Mä oon Lehmosen Jouni, Jukola Industries Oy:n toimitusjohtaja ja me tuotetaan visuaalista sisä- ja ulkoverhouspaneelia rakentamiseen. Me kehitettiin muutaman vuosi takaperin semmoinen teknologia, jolla pystytään pikselöimään tavallista lautaa ja pontattua paneelia niin, että siitä muodostuu järjestykseen asennettuna erilaisia kuvioita ja ornamentteja. Me tuotetaan sitä teknologiaa poikkeuksellisesti algoritmeille. Eli meidän tuotantoprosessi perustuu algoritmiseen ohjaukseen ja se mahdollistaa sen, että me pystytään hallitsemaan isoja määriä pikselejä, isoja määriä leikkauksia ja tuottamaan niille jopa varjollista valokuvaa. Meidän päätuote on sisä- ja ulkoverhoilu, mutta meidän tuotetta voi soveltaa hyvin monella tavalla rakentamisessa, esimerkiksi kolmeulotteisissa rakenteissa ja visuaalisissa pinnoissa. Lisäksi meillä on erikoisuutena raaka-ainepohjainen oma tuoteryhmä, avohakkaamaton puutavara, joka tarkoittaa sitä, että me tuotetaan jatkuvan kasvatuksen menetelmällä korjatusta metsäpohjasta saamalla ja jatkojalostamalla höylättyä paneelia ja lautaa, joka on tosiaan avohakkaamatonta. Me päädyttiin tuottamaan tätäkin materiaalia, koska sellaista ei ollut markkinoilla ja meidän asiakkaat enenevässä määrin haluaa käyttää kestävän kehityksen tuotteita ja yksi valinta on tällainen rakennuspuutavara, joka on täysin avohakkaamattomasti tuotettu. Jukola Industries on nuori firma. Me ollaan toimittu vasta 3 vuotta ja meidän tavoite on kehittyä globaaleille markkinoille tällaisen design-puu- ja 3D-pintojen osaajana ja brändinä, joka ruvetaan 10 vuoden päästä tunnistaa arkkitehtipiireissä eri puolilla maailmaa. Ja se, että miten siinä kaikessa käy, niin tulevaisuus näyttää, mutta tällä hetkellä me edetään kansallisessa mittapuussa ihan hyvin suunnitelman mukaan. Ja meidän asiakasryhmiä on ihan kaikissa segmenteissä, niin yksityisasiakkaista julkisiin kohteisiin. Niin kuin esimerkiksi tässä taustalla näkyy tämä meidän Konnepen koulun liikuntasalin seinäpinta, johon me tuotettiin tällainen paikallisen kansallispuiston, Etelä-Konneveden kansallispuiston logolintu. Tämä on just se juttu, mitä Jukola Industries haluaa tuottaa markkinoille, että ihminen pystyy tuottamaan rakentamiseen ja sisustamiseen, ulkoverhoiluun omaa identiteettiä